Vittu. Tänne on joku vitun tollu kaveri. Niin, on vittu verkko vedetty tänne. Merkitsemätön verkko. Kalaverkko. Eikö ookki jo? On se vittu, kun näitä vittää näitä verkkoja joka paikkaan tuntuu. Joo, katsokki siellä on. Mikähän se tuokki? Joku mä näytänyt kaahan tuo. Siinä on jo toinen verkko. Toinen verkko, mitä ei ole merkitty. On tämä nyt vittu. Ei vittu mitä kalastajia tuosta vielä on liikenteessä on. Verkkoja joka helvetin kulumalla. Se kun on, kun ei muuten ei osata kalastaa, niin tämmösiä sitten viritellään tänne. Pitki lamppe. Saatana. Toisessa oli ottaa mädään näitä kaloja, vittuhan se niin hirveä. Tuppia ja ei sen kummoisempaa kontaktia tullut. Kuhan jotta tuos. Pari verkkoa tosiaan tullut vettyä ylös. Tuommoiset verkot, mitä ei merkitä, niin minun vieheeseen tarttu, niin sataa varmasti tullut ylös. Vähän siellittäviä tuommoiset kalasteet, jotka niinku vetelee tuommoisia verkkoja pitkin rantapenkareita. Joo, ja siitähän on ihmetystä, että minkä takia se viime kalastusvideo ei ollut se 20 minuuttia, niin sehän on sen takia just, että olen jo sanonut yhdellä videolla, että menee töihin. Muonantana lakkaa uudet hommat, niin se on sitten 8-tuntista päivää ja näin, niin ei kerkiä samalla lailla kalastaa. Niin ei, se on epävarmaa sillä, että milloin se, on se 20 minuuttia jos läjää. Niin siksi minä laittelen vaan. Siksi on parempi laitella nyt aina lyhempää pätkeä, aina kun tullo tarpeeksi materiaalia, ei kun linjalle, niin sitä tullo silloin useammin. Nythän se olisi epävarmaa sitten, että milloin se koko 20 minuuttia olisi tullut. Niin se on parempi silloin lyö useammin, sehän on ihan katsojan kannalta parempi. Parempi vaihtoehto kuin se, että siinä saattaisi mennä ties kuinka pitkä. Kun ei siinä sen kummoisempi.